Moi! Mä olen Evelina LPS. Mä kuvaan siis tänne YouTubeen videoita aika aktiivisesti, koska mulla ei kun mä oon vasta 4, niin mulle koulu vie juurikaan aikaa. Kokeisiin mä en koskaan harjoittele, koska ne mennä muutenkin mulla tosi hyvin. Video tulee joka päivä suunnilleen ainakin 1, mutta en lupaa mitään. Mutta usein video tulee joka päivä vähintään 1. Jos sä tykkäät mun videoista ja tykkäät petseistä ja piirtämisestä, niin olisi tosi kiva, jos voisit laittaa mun kanavaa ja katsoa mun videoita ja kommentoida. Niin. Mutta jos sä kommentoit mun videoihin, niin mä en haluaisi hirveästi semmosia inhottavia kommentteja. Kyllä sä tiedät. Joo. Mä olen siis 10-vuotias, eli siis mä en oo mikään fiksu. Välttämättä mä en tiedä mikä on 5 × 5 + 200 miljoonaa 10 000 × 200 ja jaettuna miljoonalla. En mä tiedä muistaisikaan miljoonalla. Mut siis niin mä en tiedä mitään sellaisista. Mä olen sen verran tyhmä. Mä siis keräilen petsejä ja mä olen kerännyt niitä jo 1-vuotiaasta, ehkä puolivuotiaasta. Mä omistan tällaiset ruskeat, paksut luonnonkiharahiukset. Ei nyt tossa oikeastaan näyttänyt juurikaan luonnonkiharoilta, mutta ne on siis oikeasti luonnonkiharat ja ruskeat ja paksut. Et niissä on aika kova työ, jos niitä haluaa hoitaa ja pitää niitä takuttomina. Mulla ei nyt taida olla niin siisti tukka, mutta ei se kai niin takullinen ole. Mä asun Helsingissä, täällä Santahaminassa, ja mä rakastan koiria ja muutenkin eläimiä todella paljon. Mulla on kavereita semmonen, ei hirveä, mulla on niinku 3 kaveria, ja mä en tarvii enempää. Mutta no on mun kavereita vähän enemmänkin. Niin, ja joo. Eipä mulla tässä videossa ei muuta. Tää oli siis vähän niin kuin tämmönen mun esittelyvideo. Ja musta olisi tosi kiva, jos joku teistä siellä tuvessa asuisi täällä Helsingissä ja pääsisi osuuttaa Santahaminaan. Voisin ensin kai ilmoittaa mulle, niin mä voisin joskus vaikka portille vastaan, koska täällä jos tulee, niin tarvitsee kulkuluvan. Niin voitaisiin olla yhdessä joku aikaa tehdä pets-videota YouTubeen ja ehkä vaan leikkiä petsillä ja jutella ja piirtää ja ehkä vaihtaa petsejäkin. Mulla ei ole hirveästi mitään hyviä petsejä, joten siis mä oon aika huonosti. Mä oon aika paljon vaihtanut ja niin mä oon tosi luotettavasti, jos mun kanssa vaihtaa. Mä oon tosi monta kertaa siis vaihtanut, ainakin 4 kertaa. En myös tosi monta, mutta ainakin 4 kertaa olen elämässäni vaihtanut. Mutta eiköhän se siitä. Tämä video oli tässä. Ja mä toivon siis todella, että sä tilasit mun kanavaa ja tykkäisit näistä minun videoista ja kommentoista ja katsoisit niitä. No, tässäpä tää oli. Moikka!